kiitos. Tämä on saanut tullut paikan päälle puhumaan sanaa, sitä mitä Herra on laittanut mun sydämelle. Koska mä en liiku ilman sitä, että mitä Jumala laittaa mun sydämelle. Että en tule mitään omia sepittämään. En halua mitään semmoista suhdetta. Ja just koin, että sydämen niin kuin eheytymistä ja parantumista on se, mitä niin kuin Jumalan sydämellä on. Meille kaikille siis. Että en ole jotenkin siitä erillään, vaan tarvin sitä itse tosi paljon. Sydämen eheytystä ja parantumista. Ihan pikaisesti vaan rukoilisin sille ihan lyhyesti, vaan kiitos Herra Jeesus, että murtuu niin kuin taakat, sydämen alueet, Herra, saisi vapautua ja parantua ja eheytyä tässä tilassa jokaiselle. Että kiitos, että sä pehmität sydämet, ottaa vastaan, Herra, sun sanaa, sun rakkautta, sun eheyttävää, Herra, rakkautta. Että ei enää niin kuin ne vuosikymmentenkin taakat, Herra, että ne saisi murtua Jeesuksen Kristuksen nimessä todellakin. Ne julistaa vaan tänne tilaa, Herra, sitä, että sydämet pehmittyy, sydämet ottaa vastaan. Ja Herra, tietävät, että on toivo, elävä toivo siitä, että sä haluat kohdata joka ikisen, rakastaa heidät ehjäksi, näyttää heille niin kuin iloisia asioita ja niitä asioita, mitä sun sydämellä on, Herra, heille, että he saisivat janoa. Vanhurskauden nälkä ja jano saisi syttyä heissä niin kuin entisestä niin paljon enemmän kuin vaan yltäkylläisesti, että just se, että me palataan, Herra, ensirakkaudelle. Sinä, joka olet meidän ensirakkaus, niin kiitos Jeesus. Tämä tapahtukoon Jeesuksen Kristuksen nimessä. Jes. No niin. Kun mä tätä juttua valmistelin, niin mä itse asiassa rukoilin Herralta, mitä hän haluaa puhua tai mitä hän haluaa sanoa ja mitä hän haluaa puhua. Ja en silloin heti samalla sekunnilla saanut, että mitä, ehkä aavistuksia tuli, mutta sitten mä olin ajamassa autoa ja yksi päivä ja sitten kun kirkkaalta taivaalta tuli vaan tästä asiasta ja näistä asioista. Eli me tullaan löytämään itsemme täältä Luukas evankeliumista, eli Luukkaan evankeliumi, 10. luku, 25. jakeesta eteenpäin. Me tullaan löytämään itsemme ja siinä puhutaan tästä laupiasta samarialaisesta. Jos ei ole mukana raamattua, tosi monilla mielestä on myös kännykässä raamattu, mutta sieltä pystyy näkemään. Ja todellakin sydämellä on puhua siitä sydämen eheytymisestä ja siitä, kuinka paljon Jeesus rakastaa meitä ja haluaa kohdata meitä. Kaikki siellä, niin kuin, että siinä tilanteessa, missä me ollaan. Että Jumala mitä mä oon huomannut, että Jumala ei tule siitä, että hän ensinnäkin ei väkisin tule ja ei silleen, että kaikki kerralla välttämättä. Se riippuu myös vähän meidän omasta tahdosta, halusta ja uskosta, mutta yleensä se ei kyllä mene sille, että kaikki kerralla. Me tarvitaan sitä, että me otetaan pois tiettyjä tasoja ensiksi, otetaan niin kuin sipulilta, otetaan pois niin kuin niitä osia, kunnes päästään siihen tiettyyn. Ja mä aloitan tästä vaan lukemaan, niin lähdetään siitä liikkeelle. Eli laupias samarialainen kertomus tässä, että muuan lainoppinut, joka tahtoi panna Jeesuksen koetukselle, nousi ja kysyi, opettaja, mitä minun pitää tehdä, että perisin iankaikkisen elämän? Jeesus sanoi hänelle, mitä laissa on kirjoitettuna, kuinka sen luet? Hän vastasi, rakasta Herraa sinun Jumalaasi kaikesta sydämestäsi ja kaikesta sielustasi ja kaikella voimallasi ja kaikella ymmärrykselläsi ja lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Ja Jeesus sanoi, että oikein vastasit, tee se, niin saat elää. Mä haluan tähän nyt ensiksi pysähtyä, että kun Jumala on kutsunut meidät rakastamaan häntä koko sydämellä, koko sielusta, kaikella voimalla ja ymmärryksellä. Ja monesti tämän elämän aikana me tullaan haavoitetuksi meidän sydämellä. Sydän tulee haavoitetuksi ja meidän sielu tulee haavoitetuksi. Ja me tarvitaan eheytymistä, parantumista, Jumalan rakkautta ja voimaa. Hän haluaa sitä, että me annetaan niitä alueita hänelle. Että me ei jäädä kiinni, että me pidetään vuosikausia jostain asiasta, joka on traumatisoinut meitä, rikkonut meitä. Ja me pidetään siitä kiinni, että me annetaan sen määritellä, kuka me ollaan ja ketä me ollaan Herrassa.
Että hän haluaa koko sydämen, tai siksi tässä lukee, että rakasta Herrasi Jumalaasi kaikesta sydämestä. Ja hän haluaa joka ikisen osa-alueen siitä, ei jätetä jotain niin kuin itselle tai viholliselle, vaan että kaikki me annetaan. Ja miten me tehdään se? Me tehdään se rukouksessa, lukemalla sanaa, viettämällä aikaa hänen kanssaan ja me saadaan eheyttä ja puhua sitä, että kiitos Herra, että tämä asia, mikä satutti minua tosi pahasti, Herra, mä luovutan sen sulle juuri nyt Jeesuksen Kristuksen nimessä. Tule Herra ja eheytä mun sydän tältä alueelta, Isä, ja vapauta mut tästä. Herra, mä en halua enää kantaa näitä taakkoja tätä asiaa, Isä. Tee minut vapaaksi. Niin kuin sun sanas sanoo, totuus tekee sinut vapaaksi. Totuus tekee vapaaksi, niin kiitos Herra. Mä otan kiinni tästä, että tämä, mikä satutti mua ja rikkoi mua, niin se ei kuulu mulle. Se ei ole se totuus, vaan totuus on se, että sä vapautit mut ristillä. Sun veres puhuu mun puolesta ja mä saan olla täydellisesti eheä ja vapaa kaikilla sillä alueella, mikä on tehnyt kipeää, mikä on sattunut. Niin tämä on ensimmäinen asia liittyen sydämeen. Ja me löydetään toisia Raamatun paikkoja, jotka puhuu tästä sydämestä. Psalmit 86.11 sanoo näin, että opeta minulle tiesi, Herra, että vaeltaisin sinun totuudessasi. Huomatkaa siinä, se totuus on äärimmäisen tärkeä, koska Jeesus sanoi, että totuus tekee vapaaksi. Et kun tässä me maailmassa eletään, niin tulee hirveästi valheita, jotka hyökkää meitä kohtaan. Heti meidän syntyessään tulee hirveästi valheita, jotka puhuu, että sä et ole arvokas, sua kukaan haluaa esimerkiksi, susta ei tule mitään. Me ollaan kaikki kuultu tämmöisiä ihan käsittämättömiä valheita, ja ne tulee viholliselta sillä tarkoituksella rikkoakseen meidät, että me ei pystytä antautumaan koko sydämellä, koska Jumala haluaa, että me antaudutaan koko sydämellä, jotta me voidaan palvella sillä koko sydämellä, koska jos me ei anneta sitä koko sydäntä, niin ne rikkinäiset osat siellä, niin ne tulee puhumaan ja ne tulee vaikuttamaan siihen, miten me kohdellaan ihmisiä ja miten me kohdellaan rukouksessa muita ihmisiä ja niin poispäin. Se tulee vaikuttamaan. Hän haluaa, että me ei satuta itseämme eikä me satuta toisiamme. Ja hän haluaa, että me eheydytään totaalisesti koko sydämestä. Niin se jatkuu vaan tässä, että vaeltaisi sinun totuudessa. Siksi totuus on niin tärkeä, että me voidaan ottaa kiinni siitä totuudesta, että kiitos Herra, että sä oot tehnyt mut vapaaksi. Sä et tehnyt mut sidotuksi. Koska se valhe on se, että sä oot sidottu ja se kuuluu sulle. Ei. Vaan Jumala sanoo, että sä oot vapaa. Mun risti on tehnyt sut vapaaksi. Ota kiinni siitä totuudesta. Usko se totuus. Anna se totuuden niin kuin aivopestä sun mielessä. Totaalisesti. Sun mielessä aivopestyy. Totaalisesti. Jotta sä voit uskoa siihen, mitä mä oon sanonut. Mitä Jumala on sanonut sinusta. Että se, niin kuin mikä se yksi psalmi sanoo, että sä oot ihmeellinen ja upea luomistyö, Jumalan luomistyö. Sitä puhua itsellesi ja uskoa se, että sä et ole hylätty, sä et ole jotenkin sekundaa huonoa B-joukkueessa, sä oot valiojoukkueessa, valioyksilö, Jumalan rakas, hänen silmäteränsä. Niin tämä jatkuva tämä psalmin 86.11, että vaeltaisi sinun totuudessa, tee sydämeni eheäksi, että pelkäisin sinun nimeäsi. Koska se, kun hän tekee meidät sydämen niin eheäksi, me saadaan, kun Jumala todella kohtaa meitä, me saadaan, niin kuin, että vau, että sä oot niin todellinen, sä oot niin voimallinen, nyt mä tiedän, kuka sä oot, niin mä pelkään niin kuin sinua, koska mä tiedän, mä kunnioitan sua, mä tiedän sen, kuka sä oot. Mä en pidä sitä halpana, sitä, että kuinka sä eheytit tämän alueen, mikä satutti mua niin hirveästi, ja joka määritteli mua monta vuotta. Kun nyt mä annoin sen pois, sä eheytit, mä tajuin, että vau, että sä oot näin voimallinen, että sä pystyt ottaa tämän pois ja muuttaa mut henkilönä sun kaltaiseksi, Herra, entistä enemmän. Niin se on huikea iso juttu siinä. Jaakobin kirje 4.8 puhuu tälleen, että lähestykää Jumalaa, niin hän lähestyy teitä. Puhdistakaa kätenne te syntiset, puhdistakaa sydämenne te kahtaalle häilyvät. Eli se oli Jaakobin kirje 4.8. Ja se taas puhuu siitä, että meidät on kutsuttu lähestymään häntä. Hän lähestyy meitä, kun me lähestymme häntä. Passiivisuus on äärimmäisen niin kuin vaarallinen asia siinä, että se ei tuota mitään, niin kuin me tiedetään. Mutta passiivisuus hengessä on just se, että me emme tule hänen eteensä, emme rukoile, ei lue hänen sanaa, ei etsi hänen kasvojansa, koska kun sinä lähestyt, niin Jumala lähestyy sua. Et jos sä et halua kuunnella ja ottaa vastaan hänet, niin miten hän voi antaa sulle mitään? Tässä me taas nähdään se sydämen tärkeys, että se on vastaanottavainen ja haluaa kuunnella ja sitä, että sä tuut oikeasti hänen eteensä. Ja se ei ole hankalaa. Me voidaan aloittaa pienestä. Ei kukaan
nyt oleta, että sun pitää olla monta tuntia saman tien, mutta että aloitat siinä ja sä oot siellä, että kiitos Herra, mä haluan kohdata sut. Ja mä oon tässä Herra. Puhu mulle, opeta mua, anna ilmestystä sun sanastas. Kerro mulle asioita, mitä on sun sydämelläsi. Ja tällä lailla kommunikoida. Ihan niin kuin kun me oltaisiin niin kuin naimisissa, niin meillä on se puoliso, niin hänen kanssaan me kommunikoidaan. Jos me ei koskaan kommunikoida hänen kanssaan, niin eihän se oikein minnekään mene se koko homma. Kaatuu totaalisesti. Ihan samalla me kaikki täällä ystävät kommunikoimme toistemme kanssa ja opimme tuntemaan toisiaan ja kasvamaan siinä. Niin ihan samalla lailla Jeesuksen Kristuksen kanssa me tehdään ihan samalla lailla. Tässä me nähdään, tässä lukee, että puhdistakaa kätenne. Se tarkoittaa, että me puhdistutaan teoista, eli vääristä teoista, ettei tehdä vääriä asioita, eli synnin asioita. Ja meillä on puhtaat kädet. Te syntiset puhdistakaa sydämen ja kahta lähellä. Niin tästä käsistä vielä löytyy psalmi 24, 3-5 löytyy tälleen, että kuka saa nousta Herran vuorelle ja kuka seisoo hänen pyhässä paikassaan? Se, jolla on viattomat kädet, toinen käännös sanoo puhtaat kädet ja puhdas sydän, joka ei tavoittele turhuutta eikä vanno väärin, hän saa siunauksen Herralta ja vanhurskauden Jumalalta pelastajaltaan. Tässä me taas nähdään, että Jumala sanoo selkeästi sen, että hän haluaa puhdistaa meitä. Hän haluaa puhdistaa meidän kädet, sydämen ja että me ollaan ja noustaan ja ollaan hänen kanssaan ja saadaan nähdä sitä hyvyyttä, mitä hän on tarkoittanut meille. Niin tämä nyt oli pelkästään tuosta sydämestä. Sitten me saadaan jatkuu tuohon, että rakasta Herraa sinun Jumalasi kaikesta sydämestäsi ja kaikesta sielustasi Luukkauksessa 10. Ja sielusta me löydetään yksi paikka, 1. Pietarin kirje 1.22. Puhdistakaa sielunne totuudella kuuliaisina, vilpittömään veljesrakkauteen ja rakastakaa toisianne kestävästi puhtaasta sydämestä. Taas jälleen me löydetään siinä, kuinka Jumala painottaa puhdasta sydäntä. Ja nyt tässä myös, että voidaan puhdistaa sielumme. Ja se liittyy mieli, tahto ja tunteet. Me voidaan puhdistaa. Miten se tapahtuu? Sä vietät aikaa Herran kanssa hänen edessään. Rukoilen. Kiitos Herra, että mun mieli on Kristuksen mieli. Kiitos Herra, että mun tunteet on uusittu. Mä en tunne enää samalla lailla, kun joku loukkaa mua, vaan mä tunnen niin kuin Herra sä tunnet. Niin kuin sä kohtaisit sen henkilön. Samalla lailla, että mun tahto on tehdä Herran asioita. Ei sitä, että mitä mua itse huvittaa koko ajan, vaan se, että mun tahto olisi se, mitä Herra tahtoo, että mä teen. Niin kiitos Herra, että sä teet tämän muutoksen minussa ja että se tapahtuu tällä lailla. Ei sen kummallisempaa, mitä on itsekin saanut tehdä. Ja on saanut nähdä paljon hedelmää siitä. Ja sitten me päästään tähän viimeiseen. Kaikella voimallasi, kaikella ymmärrykselläsi. Eli liha ja se meidän niin kroppa. Ja tämä toinen kirje korintolaisille 7.1 taas sanoo, koska meillä siis on nämä lupaukset rakkaani, puhdistautukaamme kaikesta lihan ja hengen saastaisuudesta, saattaen pyhityksemme täydelliseksi Jumalan pelossa. Eli jälleen, että me voidaan oikeasti koko valtaisesti puhdistautua. Ja kun mä tätä luin silloin yksi kerta, niin mulla tuli tästä ilmestys siinä, että kun tässä puhutaan just sydämestä, sielusta ja meidän voima tai niin kuin liha, niin siinä, että meidän niin kuin lihalla me tulemme hänen eteensä, meidän sielullamme me laitamme fokuksemme Jeesukseen, meidän tahtomme kiinnitetään Jeesukseen ja meidän henkemme kommunikoi Herran kanssa. Että siinä on niin kuin kolme asiaa, mitä me teemme, kun me tuumme hänen luokseen. Ne kaikki tulee kuulostaa. Eli siis, että meidän liha tulee niin kuin hänen eteensä. Meidän sielumme ottaa fokuksen Herraan, tahtomme kiinnittää katseensa Jeesukseen. Ja sitten meidän henkemme kommunikoi hänen kanssaan. Et siinä on niin kuin 3 asiaa. Ja se niin kuin mä koen niin kuin löytyy ilmestyksen tästä, että just että rakasta Herraa sydämestäsi, sielustasi ja kaikella voimallasi ja ymmärryksellä, niin liittyy just siihen, että meidän voima tuo meidät, että me päätetään meidän lihalla tulla hänen eteensä, meidän sielullamme, me laitetaan meidän fokus häneen, mietitään häntä, puhutaan hänelle ja meidän sielu sitten kommunikoi. Henki kommunikoi. Niin, henki kommunikoi. Semmoinen vaan pieni asia, mikä tuli itselleni tästä ilmestys.
Ja Jeesus sanoi, oikein vastasit, tee se, niin saat elää. Siinäkin on tosi paljon tossa, että meidät on kutsuttu elämään ja toimimaan tällä tavoin, miten tässä luki. Eli rakastaa Herraa kaikella. Ja silleen me saadaan elää. Muuten me emme saa elää. Se minne meidän tie silloin vie, ei ole hyvä paikka, eli helvettiin, jos me emme niin kuin antauduta hänelle, tulla uskoon ja rakasteta häntä. Mutta mies tahtoi osoittaa olemansa vanhurskas ja kysyi Jeesukselta, kuka sitten on minun lähimmäiseni? Jeesus vastasi hänelle, muuan mies kulki Jerusalemista alas Jerikoon ja joutui rosvojen käsiin. Tässä Herra alkoi puhua mulle, että tämä on vähän niin kuin, tässä on ilmestys meidän omasta elämästä, mitä meille on tapahtunut ja mitä meille Herra on tehnyt meille. Eli me lähdettiin, eli Jumala loi meidät, eli me ollaan lähdetty sieltä Jerusalemista, Jumala loi meidät, mutta me eletään, kun me synnyttiin kirouksen alle, eli Jerikoon. Ja me lähdettiin kävelemään meidän tietä vielä, kun ei oltu uskossa, ilman mitään ymmärrystä, ja me jouduttiin rosvojen käsiin. Perkele hyökkäsi saman tien, ja pahat ihmiset, joilla on siis henkivalloissa heidän käytettävissään, ja me jouduttiin rosvojen käsiin. Tämä elämä tuli ja murskas meitä, rikkoi meitä ja hakkasivat meitä. He riisuivat hänet ja pieksivät haavoille. Tässä kun se puhutaan, että he riisuivat hänet, niin jos muistatte Raamatussa puhutaan siitä, että pukeutukaa vanhurskauteen. Ja silleen, miten ilmestyskirjassa puhutaan, että me ollaan pukeuduttu valkoisiin, kirkkaisiin vaatteisiin. Niin siinä on suuri juttu se, että kun vihollinen tulee, miksi hän riisui, niin hän rikkoo sen, että kuka sä oot. Hän rikkoo sitä niin kuin sun omatuntoa, sun rakkautta, sun hyvyyttä, kaikki kuka sä oot, niin hän tulee ja rikkoo sitä ja pieksee, koska siinä on tarkoitus, että sä tuhoutuisit, murtuisit ja sä et enää pystyisi elämään sitä elämää, mihin sä oot tarkoitettu elämään, mitä kun Jeesus loi, Jumala loi sut, ja hän loi sut tarkoituksella ja kutsulla. Niin vihollinen tietenkin tulee rikkomaan ja tuhoamaan sen, jotta sä et missään nimessä ottaisi kiinni Jumalan valtakunnasta ja susta tulisi niin kuin vaaraksi vihollisen valtakunnalle, että sä voisit tuoda ihmisiä uskoon, olla se Jumalan rakkaus ihmisten keskellä ja auttaa heitä ja olemaan niin kuin se rakkauden lähde, se ylitsevuotava kuppi, mikä lukee Psalmi 23, niin että susta ei tulisi semmoista. Se on se koko jutun pointti. Me löydetään tuosta rosvojen joutumisesta, me löydetään Psalmi 11, missä lukee tällä lailla. Musiikinjohtajalle Daavidin psalmi Herran minä turvaan. Kuinka voitte sanoa minulle, pakene vuorellesi kuin lintu. Katso, jumalattomat jännittävät jousensa. He ovat panneet nuolensa jänteelle ampuakseen pimeässä oikeamielistä. Sitä vihollinen tekee. Hän on koko ajan valmis ampumaan hänen nuoliansa tuhotakseen kaiken sen, mitä Jumala yrittää rakentaa meissä. Ja ennen meidän uskontuloa myös hän on ampunut meitä, jotta me ei otettaisi vastaan Jumala, että me oltaisiin niin rikki, että me ei pystyttäisi näkemään, kun Jumala tuo sen hyvyyden, että kuinka hyvä se onkaan, vaan me nähtäisiin sen, että se ei olekaan hyvää, mitä Herra on tullut tuomaan sulle. Niin tässä lukee, että katso, jumalattomat jännittävät jousensa, he ovat panneet nuolensa jänteelle, ampuakseen pimeässä oikeamielessä. Kun perustukset tuhotaan, mitä vanhurskas voi tehdä? Sitä vihollinen tekee, nyt kun ollaan uskossa, hän haluaa meidän uskon murtaa, tuhota se perustus, mikä meillä on, mihin meidät on rakennettu. Koska jos hän saa sen tuhottua, niin me kaadumme. Niin siksi on tärkeää tietää siinä, että me vietetään aikaa Jeesuksen kanssa, me rukoillaan, luetaan hänen sanansa, ympäröidään itsemme Herralla, jotta hän voi rakentaa meitä, jotta me voidaan vahvistua. Annetaan ne sydämen asiat hänelle, sielun asiat, me annetaan ne kaikki, jotta hän voi eheyttää meitä, vahvistaa meitä ja rakentaa meitä, jotta me emme kaadu, jotta meidän perusteet ei tuhoudu, jotta me emme hylkää Herraa ja kävele pois. Koska sitä vihollinen haluaa, mutta Jumala tietenkin haluaa meidät hyvin lähelle omaa sydäntä, koska me ollaan hänen sydämellään. Eli tämä oli tässä, että hän joutui rosvojen käsiin, he riisuvat hänet ja pieksivät haavoille.
Sitten he lähtivät pois ja jättivät hänet virumaan puolikuolleena. Siinäkin Herran armo, että me ollaan elossa, että me ollaan saatu elää. Että kun vihollinen ja tämä maailma hyökkäsi meidän kimppuun ja rikkoi meitä, me ei kuoltu siihen, vaan Herran armo tuli ja me saatiin ottaa vastaan usko, vapautua ja laittaa niin kuin luottamuksemme Herraan siihen, että meidät on pelastettu. Sekin on ollut Herran armo, että hän ei ole antanut, jos vihollinen saisi tehdä ihan mitä tahansa, niin se ei olisi ketään hengissä. Se, että hän pitää oikeasti meitä huolen. Hänen armonsa on koko ajan meidän kanssa, mutta myös se, että kuinka tärkeä se on nopeasti tulla Herran eteen ja luokse, ei vitkittää sitä, että tulla uskoon vuodella tai 2, koska sitä ei koskaan tiedä, mitä huominen voi tuoda. Siitäkin löytyy monta Raamatun paikkaa. Esimerkiksi Jeesus sanoi, että muuan mies meni tekemään kauppoja alas, niin kuin oliko se vuodeksi, silleen, että nyt mä teen hyvät kaupat ja laitan niin kuin paljon asioita tai niin kuin sitä, mitä hän on myynyt, niin, ja sitä rahaa ja sitä voittoa, niin kuin, ja hän elää sillä niin kuin makeasti ja leveästi. Mutta se Herra sanoo, että sinä niin kuin hölmö, että mä nyt tuun heti seuraavana yönä, niin kuin, että mitä sä teet sun rahoillasi ja kaikilla asioillasi. Että kuinka se tärkeä on se, että me todellakin otetaan kiinni siitä uskosta, pelastuksesta. Ja pelastushan on se sana, jos te katsotte kreikan kielessä ja mitä se tarkoittaa, niin siihen kuuluu älyttömästi eri asioita. Vapautumista, eheytymistä, Jumalan huolenpito, siunaus ja kaikki nämä. Että se ei vaan sitä, että jos mä sanon sanan pelastus, niin kaikki me ajatellaan niin taivaan pääsy. Mutta kun silloin itse asiassa hirveän paljon tekemistä se, miten me ollaan täällä eheitä ja vapautettuja rauhassa ja me saadaan niin kuin rakastaa Herraa, niin että siinä liittyy paljon enemmän, mitä me välillä ehkä itse ollaan kuultu tai ajateltu sillä sanalla. Eli sattumalta kulki muuan pappi samaa tietä, mutta nähdessään miehen hän meni tien toista laitaa ohi. Tässä mulle tuli ilmestys siitä, että se pappi tässä edustaa ihmistä, kun me uskovaiset ja muut ihmiset, jotka ei uskossa myös, he laittavat ihmisen korokkeelle, jalustalle, ja siitä tulee se Herra, siitä tulee se pelastaja. Tälle ihmiselle mä käännyn kaikilla mun ongelmilla. Hän on ainoastaan se, joka ymmärtää minua. Hän on ainoastaan se, joka voi pelastaa mut. Hän on ainoastaan se, joka voi johdattaa mua. Tämä on epäjumalan palvelusta. Ainoastaan Jeesus saa olla korotettu meidän sydämessä. Ei kukaan muu, ei kukaan mikään ihminen, ei mikään uskonnon johtaja, ei mitään tämmöisiä saa olla. Niin tämä edustaa tätä, että se pappi on hienon näköinen ja kaikki on hyvin ja se voi sanoa oikeitakin sanoja välillä. Ja kaikki menee sillä lailla yhden, mutta sitten kun on totuuden paikka ja tosi paikka, niin hän kulkee ohi. Hän ei jää teidän kanssa. Hän poistuu. Hän ei jää teidän kanssa, hän poistuu. Et ainoastaan Jeesus on koko ajan, pysyy meidän kanssa kaiken läpi, koska hän on meidän Herramme. Ei kukaan ihminen. Et älkäämme korottako ihmistä ylös. Mäkin olen sortunut siihen. Se ei tarkoita, että ei voida sortua siihen. Mutta että Herra vapauttaa, se antaa ilmestyksen. Kun me ollaan rukouksessa, pyydetään sitä, että Herra, näytä mulle, että onko tämä hyvä olla tässä, onko tämä ihminen totuudessa ja niin poispäin. Niin tätä tämä edustaa. Samoin leeviläinen, kun hän tuli paikalle ja näki miehen, hänkin meni tien toista laitaa ohi. Eli tässä me tullaan uskonnollisuuteen, se, että se systeemi, monet ihmiset saa siitä rauhaa ja niin sanotusti vapautta kokevat, kun he luottavat siihen semmoiseen niin kuin uskonnollisuuden systeemiin, joka on niin kuin rakennettu, ja se raami jotenkin antaa heille rauhaa ja vapautta, mutta sekin on epäjumalan palvelusta. Ei kun ainoastaan Jeesus on se, joka tuo rauhan ja vapauden. Ei joku uskonnollinen systeemi, koska se ei ole kuollut sun puolesta. Se uskonnollinen systeemi ei ole kuollut sun puolesta. Se ei ole se, joka auttaa sua ja vapauttaa sua. Ja se myös tulee hylkäämään sut, ihan niin kuin tämä pappi tulee hylkäämään. Eli siksi me emme saada luottaa ei ihmiseen eikä johonkin systeemeihin, jonkunlaisiin hallinnollisiin rakennelmiin, uskonnollisuuteen, vaan se pitää jättää pois, että ainoastaan Jeesus saa olla meillä korotettu meidän sydämessämme. Mutta kun eräs sitä tietä matkustava samarialainen tuli paikalle ja näki miehen, hän tuli tätä sääliä. Eli tässä me nähdään niin kuin Kristuksen rakkaus, se kuinka hän myös kohtasi meitä sillä tiellä Jerikon tiellä, hän todellakin kohtasi mua sillä Jerikon tiellä. Hän kohtasi ja toi vapauden ja vapautti sut ja toi sut uskoon,
upea asia. Hän näki sen, miten kuinka sua on pieksetty, kuinka sä oot joutunut haavoille. Ja hänen tuli sua sääli, hän tuli mua sääli. Ja hänen rakkautensa tuli ja kohtasi meidät ja vapautti meidät siitä pimeydestä, missä me oltiin. Ja tästä tämä kertoo. Hän meni miehen luo, vuodatti öljyä ja viiniä haavoihin ja sitoi ne. Mitä Herra teki ristillä? Hänen ruumiinsa ammettiin meidän puolesta ja hänen verensä vuodatettiin meidän puolesta. Tässä me voidaan nähdä monia eri asioita. Vuodatti öljyn, voidaan nähdä, että eli pyhä henki, eli se voitelu tulee ja voiteli meidät, kun me oltiin haavoilla. Kun meitä oli rikottu, hän haluaa nytkin tulla ja voidella meitä ja vapauttaa semmoisia asioita, missä me ollaan pidetty kiinni ja mitä vihollinen on jättänyt monesti meihin, me ei edes ymmärretä niitä, ei ole tajuttu edes niitä, mutta ne on siellä piilossa ja hän haluaa vapauttaa meidät niistä asioista. Ja viini on sitten taas että Jeesuksen veri, että se on vuodatettu meidän puolesta, meidän haavoihin ja hän sitoi ne, niin kuin tässä lukee, niin eli synnin teot ja vaikutukset Herra otti pois ristillä. Ja ne on murrettu. Ja hän haluaa eheyttää meidät voitelullaansa, verelläänsä. Ja hän haluaa pitää meistä huolta. Sitten hän nosti miehen juhtansa selkään, vei hänet majataloon ja hoiti häntä. Tässäkin niin upeata nähdä se, että se mies nosti tämän toisen miehen, jonka hän löysi viruamasta. Eli Jeesus nostaa meidät ylös. Hän antaa meille sen kyvyn mennä eteenpäin. Ei meidän tarvi omassa voimassa täällä temmeltää, ja me monesti ehkä lankeamme siihen omavoimaisuuteen, me kaikki ollaan siitä varmasti tehty, mutta Herra kutsuu meidät syvempään tietoisuuteen hänestä, syvempään rakkauteen hänen kanssa, jossa hänen armonsa voi kertakaikkisesti voimassa pitää meitä ylhäällä ja näyttää, kuinka helppoa se on hänen armossansa kävellä eteenpäin, eikä jäädä kiinni mihinkään menneeseen, mihinkään rikkinäisyyteen, mihinkään syntiin, mihinkään asiaan, joka yrittää pitää meistä kiinni ja sanoo, että sä et pysty tähän. Sä et voi tehdä näin. Sä et tuu onnistumaan. Mutta armo sanoo, että kyllä sä pystyt, kun sä luotat muhun. Ja otat kiinni mun armosta ja mun armon vie sut tän läpi. Pidä kiinni siitä. Hänen armonsa haluaa tulla ja kohtaa sua ja on sun kanssa. Otat vaan kiinni siitä ja oot hänen kanssaan. Hän kyllä vahvistaa sua joka päivä. Niin tässä on myös hienoa se, että hän antaa todellakin sen voiman mennä eteenpäin ja jaksaa mennä eteenpäin, mitä mä oon itsekin saanut kokea aivan valtavasti. Ja hän vie sut majataloon. Nyt puhutaan ja hoiti häntä. Puhutaan ei-uskovaisesta, miten Jeesus kohtaa tiellä. Niin, että hän tuo sut majataloon, hän tuo sut Herran taloon, hän tuo sut Herran temppeliin. Sut saa tulla Pyhän Hengen temppeli, miettikää. Sut saa tulla uusi luomus. Ei enää siinä vanhassa kävellä siellä jossain aavikossa yksinään siellä, ties missään. Sulla ei ole missään, mihin laittaa pääsi. Sulla ei ole missään, missä saat asua ja elää. Mutta Herra on valmistanut sulle majatalon. Herra on valmistanut sulle majatalon taivaassakin. Herra on valmistanut sulle sen ja kutsuu sua olemaan siinä talossa hänen kanssaan. Ja hän hoitaa sua siellä. Ja se, kun me saadaan, mäkin olen muuttanut mun omassa kodissani yhden huoneen ihan vaan rukoushuoneeksi. Ja se Herra laittoi mulle ja mä rakastan sitä huonetta, kun mä saan olla siellä. Siellä ei ole mitään muuta, paitsi mattolattialle. Onko siinä yksi pieni sohva taitaa olla siinä, mutta muuten se, että se on vaan Herralle. Pyhitetty se koko paikka ja mä saan olla siellä Herran kanssa. Se on mitä ihanin paikka ja mä saan kiittää siitä joka päivä. Ihan vaan vinkiksi jollekin, jos joku haluaa myös tehdä sillä lailla. Ehdoton ja kannatan, koska se tulee muuttamaan sun päivää ja kaikkea elämää, kun sä tulet huomata, että hei, mä haluan tänne huoneeseen jatkuvasti mennä ja ylistää Jumalaa. Saat kohdata häntä siellä, koska se voi myös tehdä just sen konkreettisemmaksi, että sulla on huone, mihin sä meet, niin se sua voi tehdä sulle konkreettisemmaksi, että sä nyt menet kohtaamaan Jeesusta. Ja seuraavana aamuna hän otti esiin 2 denaaria, antoi ne majatalon isännälle ja sanoi, pidä hänestä huolta, ja jos sinulle koituu enemmän kuluja, minä maksan ne sinulle palatessani. Tämä on niin hienoa, kun tässä Herra puhuu siitä, että seuraavana aamuna hän otti esiin 2 denaaria, eli just sitä, mitä Jeesukselle tapahtui ristillä, eli hän antoi ruumiinsa ja verensä. Hän maksoi sen hinnan meidän puolesta. Ja siihen uuteen taloon me saadaan tulla sen takia, koska hän maksoi sen. Antoi ne majatalon isä, eli isä Jumalalle, hän tuli ja maksoi sen ja sanoi, pidä hänestä huolta
Ja jos sinulle koituu enemmän, jos me kaatutaan, jos me teemme syntiä, jos me kompastutaan, minä maksan ne sinulle palatessani. Ne kaikki on maksettu, ne kaikki on otettu. Sun ei tarvitse huolehtia siitä. Jeesus pitää huolta. Kaikki hän armonsa heti siellä ja maksaa sen. Hän on heti siellä, koska se on ristillä maksettu. Hän on aina siellä sua kohtaamassa. Kaikki se hyvyys kohtaa sua. Et näin niin kuin Jumala puhuu tästä. Kuka näistä kolmesta sinun mielestäsi oli rosvojen käsiin joutuneen miehen lähimmäinen? Lainoppinut vastasi se, joka osoitti hänen laupeutta. Jeesus sanoi hänelle, mene ja tee sinä samoin. Eli kun me ollaan menty läpi tätä, me ollaan kohdattu tässä ensiksi Jerikon tiellä, kohdattu hirveitä asioita, sitten me ollaan kohdattu Jeesuksen rakkaus, se laupeus. Hän kohtasi meidät, hän sitoi meidän haavat, vapautti meidät, toi meidät taloon, missä hän saa hoitaa meitä ja me saadaan levätä. Ja sitten kun me ollaan eheydytty, me saadaan tulla siihen, me ollaan saatu maistaa sitä laupeutta, niin nyt me saadaan antaa sitä laupeutta sitten muille, koska me tiedetään, mitä se on olla kadoksissa. Me tiedetään se, mitä kun meitä on pieksitty, me tiedetään se, kun meitä on satutettu, mutta me tiedetään myös se, että kun meitä on parannettu ja meidät on vapautettu, ja me ollaan saanut maistaa Herran hyvyyttä, maistaa sitä ihanuutta, hänen läsnäoloaan, hänen kosketusta, hänen vapautustaan, niin se saadaan nyt jakaa eteenpäin muille ja olla toisille se öljy ja viini. Me saadaan kantaa sitä voitelua, kantaa sitä Herran voimaa, sitä armoa vapauttaakseen toiset ihmiset samoista ongelmista. Siksi mä oon just kun mä oon itse mennyt läpi, eli mä oon parantunut 10 vuoden masennuksessa, paniikkihäiriöstä ja ahdistushäiriöstä, niin mä niistä on helppo, sit mä ymmärrän, että mitä se on. Ja mä pystyn niistä puhumaan ja pystyn rukoilemaan niitä asioita, jos niitä löytyy esimerkiksi niitä ongelmia. Niin tällä lailla, vaikka se ei ole siis Jumalan tahto, että me joudutaan kärsimään ja mennään läpi vaikeita asioita, mutta monesti se, kun me ollaan menty läpi näin, niin Herra kääntää nämä kaikki asiat hyväksi, niin kuin roomalaisissa lukee. Hän kääntää kaiken hyväksi heille, jotka rakastavat Herraa. Niin se, että kun me ollaan menty läpi näitä asioita, niin nyt me voidaan toimia siinä Jumalan rakkaudessa ja tuoda sitä muille, jotka ovat rikki ja ovat pimeässä ja tarvitsevat sitä laupeutta ja armoa. Että Jumala todellakin valmistaa meitä. Että tämä ei ole ainoastaan kutsuttu meille jotenkin, että Jumala ainoastaan haluaa, että me ei tehdä mitään tällä suurella toivolla, jonka hän on laittanut meihin. Tämän suuren rakkauden, jonka hän on kohdannut meitä ja antanut meille. Niin hän ei halua, että me jäädään kiinni. Että me jotenkin jätetään se vaan itsellemme, vaan me saadaan myös jakaa sitä muille, jotka kärsivät, niin kuin mekin ollaan kärsitty. Ja olla se ylitsevuotava kuppi ja tuoda sitä rakkautta. Eli tästä mä halusin jatkaa sitten ensimmäisestä Pietarin kirjeestä, ensimmäisestä luvusta. Tämä on elävään toivoa, mihin meidät on kutsuttu. Eli se alkaa näin ensimmäisestä luvusta, ensimmäisestä jakeesta. Pietari, Jeesuksen Kristuksen apostoli, valituille muukalaisille, jotka asuvat hajallaan Pontoksessa, Galattiassa, Kappadokkiassa, Aasiassa, Bityniassa, ja jotka Isä Jumala ennalta tietämisensä mukaisesti on hengellään pyhittänyt Jeesuksen Kristuksen kuuliaisuuteen ja hänen verellään vihmottavaksi. Armo ja rauha lisääntyköön teille. Se, että se armo ja rauhakin pystyy lisääntymään meille. Siinäkin on asioita, mistä voi ottaa kiinni, että mitä Herra sä tarkoitat tällä, että armo ja rauha voi lisääntyä mulle. Se, miten mä itse olen kokenut sen, on sen, että mitä enemmän olen viettänyt aikaa hänen kanssaan, niin olen saanut huomaa, kuinka enemmän armo ja rauha on lisääntynyt ja kannattelee mua. Tämä on, miten mä olen saanut huomaa sen, ja mä sitä ehdottomasti suosittelen viettämään aikaa hänen kanssaan, koska kaikki ne ahdistukset ja asiat murtuu ja poistuu. Mitä enemmän sä oot hänen kanssaan, hän suojelee ja vahvistaa sua, niin että ne menneet asiat eivät enää voi kompastuttaa sua, että sä et kompastu enää niin samoihin asioihin uudestaan ja uudestaan, koska Herra haluaa nimenomaan vapauttaa meidät semmoisista sykleistä ja asioista, mitä me mennään läpi. Hän haluaa olla se elävä toivo meille. Ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä. Suuressa laupeudessaan hän on Jeesuksen Kristuksen kuolesta nousemisen kautta uudesti synnyttänyt meidät elävään toivoon, turmeltumattomaan, tahrattomaan ja katoamattomaan perintöön.
Se on talletettuna taivaissa teitä varten. Ja Jumalan voimasta te varjellutte uskon kautta pelastukseen, joka on valmis saatettaviksi ilmi viimeisenä aikana. Viimeisenä aikana. Siksi te riemuitsette, vaikka nyt jos on tarpeen vähän aikaa joudutte murehtimaan monenlaisissa koettelemuksissa, jotta teidän uskonne havattaisiin koetuksissa kestäviksi, paljon kalliisarvoisemmaksi kuin katoava kulta, joka sekin koetellaan tulessa ja koituisi kiitokseksi, ylistykseksi ja kunniaksi Jeesuksen Kristuksen ilmestyessä. Tässä me nähdään se, että me joudutaan menemään koetusten kautta läpi tässä maailmassa. Mutta oletteko ajatella sitä, että ilman sitä koetusta, jos sitä ei tulisi, niin paljastuisiko teistä se asia, minkä Herra haluaa poistaa? Paljastuisiko se asia, minkä Herra haluaisi poistaa, jos me ei mennä läpi sitä koetusta? Jos kaikki olisi vaan ihan samanlaista koko ajan, ei minkäänlaisia vastoinkäymisiä, ei mitään, tarvitaanko me edes luottaa Jumalaan millään lailla, jos asiat ei olisi mitään vastoinkäymisiä missään vaiheessa. Niin sekin on tarkoitettu sitä, että me puhdistutaan eri asioita, me tulee koetus ja mennään sen läpi. Herra, sä pidit musta kiinni, sä vapautit mut, sä paransit mut, sä eheytit mut. Nyt mä todellakin tiedän, mitä tämä sana puhuu ja tarkoittaa. Nyt mä todellakin tiedän, mitä tässä puhutaan, koska mä oon itse mennyt läpi sen. Mä oon itse vaikka psalmeissa, kun lukee, että Herra, mä huudan sun puoleen, auta minua. Ja sitten kun Herra on auttanut mua, nyt mä ymmärrän todellakin, mitä tämä psalmi tarkoittaa, mitä tämä puhuu. Tai jos toisessa psalmissa lukee, että vapauta mut siteistä, eli just jonkunlaisesta henkivaltasiteestä. Ja kun sä vapaudut siitä siteestä, niin nyt sä tiedät, Herra, tämähän on todella totta tämä, mitä tässä lukee tässä psalmissa, mitä Daavid huusi sydämestään, minäkin huudan sydämestäni. Ja Herra vastasi minulle ihan niin kuin Daavidille vastasi. Ja mä todellakin tiedän tuntea samankaltaisuutta Daavidiin siinä, että mitä hän puhuu, että hei, tämä on se, mitä mä puhun, se on mitä mä huudan yöllä, se on se, mitä mä oon itkenyt. Syvyydestä minä huudan sinua, Herra. Kyllä. Kuule minun ääneni. Kyllä, nimenomaan. Ja Jumala kuulee ja vastaa sinulle. Ja kun sä oot mennyt sen läpi, niin sä saat tietää, kuka sun Herra on. Sä tiedät, kuka se on. Jos joku tulee sanoa, että Jumala ei ole totta tai sitä, niin sä tiedät, ei. Jumala vei mut läpi tämän asian, sä et ymmärrä. Jumala on niin totta kuin vaan olla ja voi. Enemmän kuin tämä elämä. Niin siksi me mennään läpi myös vaikeitakin koettelemuksia, jotka ei ole kivoja. Tosin me voidaan myös itse mennä läpi asioita, jos me omalla hölmöydellämme myös menemme niin kuin väärin asioihin, jotka Raamattu varoittaa, että ei kuulu mennä semmoisiin asioihin, eli synnin asioihin, joissa löytyy vaan kuolemaa ja kaikkea pahaa. Niin semmoisesta tietenkin me voidaan itse joutua, että itse kamppaamme vähän itseämme, mutta silloinkin meillä on elävä toive. Herra tulee, kun me vaan käännytään hänen puoleensa. Tehdään parannus. Herra vapauttaa meitä. Hän on uskollinen, niin kuin lukee ensimmäisessä tuossa Johanneksen kirjeessä 2. luvussa. Siitä ensimmäisestä, että meillä on Jeesus, joka puhuu meidän puolesta ja hän vapauttaa meidät synneistä. Hän puolesta puhuu meidän puolesta. Jep. Häntä te rakastatte, vaikka ette ole häntä nähneet. Häneen te uskotte, vaikka ette häntä nyt näe. Ja te riemuitsette sanoin kuvamattomalla ja kirkastuneella ilolla. Todellakin se, että me riemutaan sanoin kuvaamattomilla ja kirkastuneella ilolla, on se juuri, kun me ollaan menty läpi ne vaikeat vaiheet ja tultu toiselle puolelle ja nähty se, kuinka Jumala on kannatellut meitä ja vapauttanut meidät, niin me täytytään sillä ilolla ja saadaan oikein itkeä, nauraa ja iloita siitä, kuinka hyvä Herra oikeasti on. Ja hän on vienyt meidät läpi siitä vaikeasta hetkessä. Silloinkin myös, kun me ollaan niin kuin vaikeassa hetkessä, niin Jumala ei halua, että me ollaan jotenkin se, että meistä niin kuin ei tarvitsisi näkyä se, että me ollaan nyt hirveän maassa, vaan että mekin voitaisiin silloin, kun meillä on niitä vaikeita hetkiä, todellakin tulla hänen eteensä ja Jumala kohtaa meitä ja me saadaan täyttyä sillä ilolla ja sillä sanan kuvaamattomalla, kirkastuneella ilolla ja mennä läpi se vaikea asia, tietää, että meillä on rauha sydämessä, Jumala on pelastanut mut, mulla on kaikki hyvin, tapahtuu mitä tahansa ympärilläni ja niissä olosuhteissa, niin ne ei määrittele mun uskoa. Mun usko ainoastaan määrittelee Kristuksen rakkaus, joka nähdään hänen ristillänsä, ei mikään olosuhde. Se, että jos sulle tapahtuu jotain, se ei tarkoita, että Jumala ei rakasta sua. Hän on sanonut kerta kaikkiaan kerrallaan
siellä ristillä, että hän rakastaa sua ikuisesti. Ja hän haluaa pitää sut ikuisesti kiinni sydämessään ja aina tuoda sut sinne taivaaseen ja olla sun kanssa. Eli siinäkin vaikeuden hetkellä hän haluaa, että sä tuut hänen luoksensa ja saat ottaa vastaan sitä rauhaa, mitä hän haluaa antaa. Mä teen tätä jatkuvasti joka päivä. Menen hänen eteen, että kiitos Herra, sä täytät mut rauhalla. Kiitos Herra, että sä vahvistat mua. Kiitos Herra, että sä täytät mut ilolla ja rakkaudella. Kiitos Herra, että mä saan kokea sun kosketuksen ja sen, kuinka hyvä sä oot. Opeta mua, kasvata mua, näytä mulle tie, mistä mun kulkee. Näytä mulle, minne mun pitää tehdä, minne mun pitää mennä. Opeta mua mun kutsussa. Näytä mulle, jos on jotain asiaa, mistä sä haluat vapauttaa, eheyttää. Herra, opeta mua. Näytä mun sydän. Onko siinä joku asia? Herra, mä annan nämä muistot, nämä kivut, nämä kaikki traumat. Mä annan sulle, Herra Jeesus. Mä irtisanoudun näistä taakoista ja mä annan ne sulle. Mä en halua kantaa näitä. Mä haluan olla vapaa. Niin kiitos Herra, että sä tuut ja kohtaat. Paranna mun sydän. Paranna mun sydän kaikilta näitä alueilta. Mä en enää halua olla vangittuna näihin asioihin. Ja mä kerron teille 100%, 150 000%. Jumala tulee ja kohtaa teidät. Nöyrää sydäntä hän kuulee. Hän kääntyy sun puoleen, kun sä huudat häntä, niin kuin Daavid sanoi. Niin hän kuulee sut ja hän kuulee sun huutos ja tulee ja kohtaa sut. Koska hän just katsoo, että, niin kuin lukee myös psalmeista, Herra katsoo, kuka on, joka etsii häntä. Kuka on, joka etsii häntä. Niin se, joka tulee hänen luoksensa ja etsii häntä ja laittaa sydämensä, muista kun siellä me aloitettiin siitä, että rakasta Herrasi koko sydämelläsi. Kääntää sydämensä hänen puolensa. Herra, tässä mä oon. Herra, vapauta mut, paranna mut. Hän kuulee sen, mutta hän vaatii sitä, että sä tuut, se, että sä nöyryt ja se, että sä teet sen parannuksen. Sä tuut hänen luoksensa. Hän ei voi semmoista henkilöä, koska hän kunnioittaa meitä, ei hän tule väkisin. Jos ei pakota ketään, jos ei halua sitä. Kuule, sun suusta tulee tuulta. Kiitoksia. Tämä on valtava Jumalan tuli. Amen. Ottakaa vastaan. Tulee vaan mieli sanoa, että Herra haluaa tehdä niin syvää työtä täällä. Anteeksi, että mä keskityn. Ei mitään. Avatkaa sydämenne. Tämä on totuutta, elämää. Herra haluaa antaa sen elämään. Kyllä. Antakaa se niin syvälle sinne mennä. Kiitos, että niin vaikka yöllä heräätte ja voitte niin kuin just näin rukoilla, koska se on totista totta, mitä mä oon saanut kans sen kokea. Tämä on harvinaista, mä oon ihmeissäni. Ja kiireellä mä tänne tulin ja mä olin ihan varmaan ja kerkiä, että kaikki on jo puhuttu. Kiitos Jumalalle. Kiitos Herralle. Kyllä. 2 ja 3 suulla todistetaan. Häntä te rakastatte, vaikka ette ole häntä nähneet. Hänen te uskotte, vaikka ette häntä nyt näe. Ja te riemuitsette sanoin kuvaamattomalla ja kirkastuneella ilolla. Sillä te saavutatte uskonne päämäärän, sielujen pelastuksen. Se, että hän haluaa eheyttää meidän sielunsa Kristuksen kaltaisuuteen. Se, että sun tunteet, tahto ja mieli. Tuosta tulee itse asiassa mieleen, mitä sä puhuit tuossa, niin mulla tuli se, että justiin siksi mä rukoilin tuossa aluksi, että Herra haluaa pehmittää sydämiä, että sydämet ottaisi vastaan tätä. Että he saisivat ottaa vastaan, koska tässä on vapautta. Mä seison tässä todistuksena siitä Herran voimasta ja vapaudesta. Moni te tiedätte varmaan, mitä mä oon mennyt läpi. Mä seison tässä todistuksena, että se, mitä Jumalan voima pystyy tekemään, hän pystyy tekemään se. Se on totisinta totta. En mä tässä seisoisi, jos Herra ei olisi kohdannut mua. Ja jos mä en olisi mennyt heti hänen luoksensa ja luovuttanut kaiken hänelle, jotta hän voisi eheyttää mut siitä, että mun vaimo on kuollut, siis mennyt pois taivaaseen, niin te ymmärrätte, että kuinka todistus ja tärkeää tämä on se, että Jumalan armo kyllä ehdottomasti, mä todistan sen, kohtaa teidät. Hänen rakkautensa tulee kyllä. Tulkaa vaan hänen luoksensa, hän kyllä kohtaa teille, vahvistaa ja tekee työn teissä, jota te ette edes ymmärrä. Te voitte vaan olla hänen edessään, Herra tekee asioita ja te ette edes tiedä mitä hän tekee, mutta hän tekee, hän luottaa, että luottakaa sieltä, hän eheyttää ja vapauttaa ja vahvistaa ja valmistaa sua. Hän todellakin tekee sut enemmän hänen kaltaisekseen ja sä saat olla siinä todistus siitä, kuka sä oot Herrassa. Hänen armonsa pitää susta kiinni. Sen mä todistan sulle. Sitä pelastusta ovat profeetat etsineet ja tutkineet. He ovat ennustaneet teidän osaksenne tulevasta armosta. Jälleen me puhutaan armosta. Armo on Jumalan voima, joka voimistaa teidät tulemaan hänen kaltaiseksi ja toimimaan siinä teidän kutsussanne ja siinä, mihin sut on tarkoitettu täällä maan päällä.
siihen rakkaussuhteeseen Herran Jeesuksen Kristuksen kanssa ja siihen, että se armo muuttaa meitä hänen kaltaisuuteen entistä enemmän, kun me vaan antaudutaan. Ja tutkineet, mihin tai millaiseen aikaan heissä oleva Kristuksen henki viittaisi todistaessaan edeltäpäin Kristusta kohtaavista kärsimyksistä ja niiden jälkeen tulevasta kunniasta. Heille ilmoitettiin, etteivät he palvelleet itseään, vaan teitä, sillä sanomalla, joka nyt ovat kertoneet teille ne, jotka taivaasta lähetetystä pyhässä hengessä ovat julistaneet teille evankeliumia, siihen enkelitkin haluavat katsahtaa. Tämä on niin kuin ollut se Jumalan suunnitelma, tuoda meidät suhteeseen hänen kanssaan taas ja kulkea siinä vapaudessa. Mitä Kristus teki ristillä, me saadaan kulkea siinä vapaudessa kertakaikkisesti. Joka ikisellä osa-alueella meidän sydän, sielu ja ruumis saa eheytyä ja kulkea. Niin kuin meillä on luvattu parannuskin niin kuin ihan fyysisistä sairauksistakin ristillä, koska ne on viety ristillä ja murrettu niiden valta siellä. Niin koko valtainen pelastus. Olkaa pyhät, vyöttäkää siis mielenne ja olkaa raittiita. Pankaa täysi toivonne siihen armoon, joka teille annetaan Jeesuksen Kristuksen ilmestymisessä. Eli siinä just, että hän varoittaa ja sanoo meille, mitä meidän tulee tehdä, että meidän pitää pitää kiinni siitä, pitää kiinni siis Jumalasta ja tulla todellakin hänen etensä ja vyöttää se, että meidän mieli ei lähde harhailemaan jonnekin muualle ja todellakin ottaa kiinni hänen totuudestaan, hänen sanastansa. Ja just se, että kun me ollaan hänen edessä, hänen luonansa, niin tämä totuus tulee todelliseksi meille. Hänen henkensä tekee työn meissä, joka vapauttaa tätä totuuden sanaa meihin. Ja se tekee sen meille todelliseksi. Se tulee eläväksi meissä ja me saadaan elää tätä totuutta, mitä tässä lukee. Ja me saadaan kulkea siinä armossa, jonka Herra on antanut, jotta me pystytään kulkemaan tässä totuudessa, mikä meille on ilmoitettu tässä kirjassa. Olkaa niin kuin kuuliaiset lapset, älkääkä mukautuko niiden himojen mukaan, jossa te ennen tietämättömyytenne aikana elitte. Tulkaa sen sijaan kaikessa vaelluksessanne pyhiksi, niin kuin teidän kutsujannekin on pyhä. Siinäkin meillä on siis vaihtoehto, että meidän on kutsuttu pyhyyteen ja me saadaan siinä joko tehdä se tai ei tehdä se, joko olla maailmassa tai olla Herran kanssa. Siinä ei ole mitään välimaastoa, on jompikumpi. Ja meidät on kutsuttu siinä tulla kaikessa vaelluksessa pyhäksi, niin kuin hän on pyhä. Hän tekee sen, kun sä antaudut hänelle kaikessa. Onhan kirjoitettu, olkaa pyhät, sillä minä olen pyhä. Jos te siis isänänne huudatte avuksi häntä, joka henkilöön katsomatta tuomitsee jokaisen hänen tekojensa mukaan, niin vaeltakaa Jumalan pelossa tämä muukalaisuutenne aika. Tiedättehän, että teitä ei ole lunastettu isiltä perimästänne turhasta vaelluksesta katoavilla aarteilla, hopealla tai kullalla, vaan Kristuksen kuin virheettömän ja tahrattoman karitsan kalliilla verellä. Että hän on pelastanut meidät siitä turhasta vaelluksesta, jota me ollaan saatu peritty, kun me ollaan synnytty tähän maailmaan. Ja Herra haluaa vapauttaa sen koko valtaisesti. Ei vaan se, että me kerran ollaan tehty uskonrukous, vaan meidän koko elämä puhuu ja huutaa sitä Jumalan eheyttä, Jumalan rakkautta, Jumalan armoa ja vapautta ja kaikkea sitä hyvyyttä. Ei se, että me ollaan kerran vaan tehty juuri joku päätös ja sitten me eletään samalla lailla kuin me ennen tehtiin, vaan hän on kutsunut meidät pyhiksi ja vaeltamaan pyhyydessä, tuntemaan hänet, kasvamaan siinä, vahvistumaan siinä ja menemään eteenpäin voittajana, tietäen sen, mitä hän on tarkoittanut meille ja mihin hän on meidät kutsunut. Hänen kauttaan, hänet oli kyllä ennalta tunnettu jo ennen maailman perustamista, mutta vasta viimeisinä aikoina hän on tuotu julki teitä varten. Hänen kauttaan te uskotte Jumalaan, joka herätti hänet kuolleista ja antoi hänelle kirkkauden, niin että teidän uskonne ja toivonne on Jumalassa. Tässä me tullaan tähän, mitä mä luin aikaisemmin. Puhdistakaa sielunne totuudelle kuuliaisina, vilpittömään veljesrakkauteen ja rakastakaa toisianne kestävästi puhtaasta sydämestä. Siinä on jo niin kuin 2 juttua siinä jo. Sielu ja sydän. Tehän olette uudesti syntyneet, ette katoavasta siemenestä, vaan katoamattomasta, Jumalan elävän ja pysyvän sanan kautta. Se sana ei koskaan poistu. Siihen voi luottaa, se on totuus ja totuus tekee sinut vapaaksi, niin kuin Jeesus sanoi. Ja siinä lukee sitä ennen, että te tulette tuntemaan totuuden
ja totuus tulee tekemään teidät vapaaksi. Tulkaa tuntemaan se, kuka on totuus. Kuka sanoo, että mä oon... Kuka se on, joka sanoo? Hän sanoi, että minä olen tie, totuus ja elämä. Tulkaa tuntemaan totuus. Tuntemaan totuus. Ja hän tekee sen vapaaksi. Mä näin äsken semmoisen ilmestyksen, että oli paljon pieniä ikkunoita ja jäiset ikkunat, vanhat ikkunat. Niin mulle tuli henkeen mieleen, että silmät on sielun peili, että toisilla on nyt kyllä ihan jäässä ne silmät. Että kiitos Herra, että sä aukaset silmät. Tuot vapautta. Kiitos Herra. Niin, täällä meitä on monta. Kiitos Herra, että sä tuot vapauden, silmät aukaset. Pysyvän sanan kautta. Sillä kaikki liha on kuin ruoho ja kaikki sen loisto kuin ruohon kukka. Ruoho kuihtuu ja kukka varisee, mutta Herran sana pysyy iäti. Tämä on se sana, joka on teille ilosanomana julistettu. Että tämä on se ilosanoma, kaikki valtaisuudessa. Joo, Herra on vapauttanut sut helvetistä ja kaikesta pahasta synnistä, mutta hän on myös vapauttanut sut syvään suhteeseen hänen kanssa, jossa sä saat kulkea voittajana, eheytyen, vahvistuen, kasvaen, rakastaen, oppimaan tuntemaan rakkauden ja tulemaan rakkauden kaltaiseksi ja tuoda sitä kaikkialle, minne sä meet. Tämä on se kokovaltainen ilosanoma, mikä Herra on julistanut meille. Siitä mä halusin puhua. Mulla oli vielä yksi tässä vaan tämmöinen, jos tiedätte semmoisen vanhan saarnaajan, semmoinen kuin Charles Spurgeon, hyvin tunnettu. Hän sanoi tämmöisen, että kärsitkö hengellisestä köyhyydestä? Nyt ei puhuta siis siitä, mitä Jeesus sanoi hengellisestä köyhyydestä, siitä, että me ollaan avoimia opetettavaksi, vaan nyt puhutaan hengellisestä köyhyydestä siitä, että meillä ei ole mitään hengellisesti, koska me ei olla haluttu mitään. Niin hän sanoi, että kärsitkö hengellisestä köyhyydestä? Se on sinun syysi, koska hän kyllä antaa armoa enemmänkin. Jos sinulla ei ole sitä, se on koska sinä et ole, se ei ole siksi, että sitä ei olisi saatavilla, vaan siksi, että sä et ole mennyt etsimään sitä, hakeutunut sen luokse. Näin sanoi siis Charles Spurgeon 1800-luvulla tunnettu baptistisaarnaaja sanoi silleen, että Herralla on ihan käsittämättömästi annettavaa meille, mutta se niin kuin yteytyy siihen, että halutaanko me tulla hänen luokse, halutaanko me ottaa vastaan sitä, halutaanko me nöyrtyä ja tehdä parannusta asioista ja niin kuin todellakin tulla hänen eteensä. Hän kyllä antaa ihan käsittämättömästi, koska siellä lukee, että susta tulee ylitsevuotava kuppi. Hänellä on hirveästi annettavaa meille jokaiselle. Niin siihen mä kutsun teitä kaikkia, siihen iloisuuteen, siihen rakkauteen, tulla hänen eteensä, viettää aikaa hänen kanssaan ja eheytyä siellä. Se myös, kun me puhuttiin siitä, että se pappi, että se ei ole aina se joku henkilö täällä tai henkilö se, joka tulee parantamaan sua, koska hän tietää, tai hänellä on se voitelu, tai hän on se oikea henkilö. Jeesuksella vain on voitelu. Niin, että Jeesus itse haluaa kohdata. Että Jeesus itse haluaa kohdata, että me saadaan kasvaa. Että Jeesus todellakin haluaa itse kasvattaa, itse opettaa. Hän haluaa antaa sulle sun omia kokemuksia hänen kanssaan. Ei se, että sä vaan elät toisen kokemusten kautta, vaan se, että sulla on omia kokemuksia uskon voitosta. Erämaakaudet kuuluu jokaiselle uskovalle. Jos niitä ei ole, niin et sä nouse sieltä niin kuin siiville sun kotka. Kyllä. Kiitos Jumalalle tuosta puheesta. Joo, niin siitä, rukoillaan vielä tästä niin. Kiitos Herra, että tämä sana, mikä on puhuttu, niin Herra saisi innostaa kaikki, jotka kuulitaan. Ottaa vastaan se ja tehdä siitä päätöksen, että tulla sun eteen, viettää aikaa sun kanssa, eheytyä ja vahvistua sun totuudessasi, joka sanoo, että he ovat tehty vapaaksi Kristuksessa, sinussa Herra Jeesus. Vapautan juuri nyt vaan sitä eheyttä, Jeesuksen nimessä, sitä rauhaa, sitä rakkautta, että kaikki sielun haavat ja sydämen haavat, niin ne tulee parannetuksi Jeesuksen Kristuksen nimessä, että vapaudut juuri nyt, Isä. Kiitos, että taakat nousee juuri nyt, juuria myöten pois ihmisten niskoilta ja harteilta Jeesuksen Kristuksen nimessä juuri nyt. Be free, ole vapaa Jeesuksen nimessä. Ota vastaan se, mitä Jumala on valmistanut sulle, juuri sinulle eikä kellekään muulle. Tuu ottaa vastaan sitä, mitä hän haluaa tehdä sun kanssa, kuinka hän haluaa eheyttää sua, kuinka hän haluaa rakastaa sua, kuinka hän haluaa näyttää sulle ilmestyksiä liittyen sanaansa ja kuka hän on ja kuka sä oot hänessä. Hän on valmistanut sulle valtavasti aarteita ja kaikkia ihania ja upeita asioita, kun tulet vaan ja otat vastaan ja nautit niistä.
Niin kiitos Herra, että sydämet saa pehmittyä, sydämet saa ottaa vastaan, sydämet kuulee ja he saavat nauttia sun hyvyydestä, Herra Jeesus, koska he ovat sun lapsia sisään. Niin kiitos Jeesus tästä. Tulkoon vaan Herran tuli teidän päälle Jeesuksen Kristuksen nimessä, vaan enemmän vaan ottakaa vastaan Jeesuksen Kristuksen nimessä. Enemmän vaan, että voit laittaa ihan kädenkin sydämen päälle. Me julistetaan nyt sydämet parantukoon Jeesuksen Kristuksen nimessä. Sydämet parantukoon Jeesuksen Kristuksen nimessä juuri nyt. Kiitos Herra Jeesus. Sydämet parantukoon juuri nyt. Kaikki ne kivut, mitä teitä on satutettu, kaikki ne haavat. Me annetaan ne nyt Herralle Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitos Herra, me annetaan nämä asiat sulle Jeesus. Taakat, murheet, surut, kivut, sattumukset, kaikki mitä on sattunut. Kiitos Jeesus, me annetaan nämä kaikki sulle juuri nyt, Isä. Paranna sinä meidän haavat, Herra Jeesus. Kiitos, sä parannat mun sydämen. Paranna meidän sydämet, Herra Jeesus. Ota nämä kivut pois. Muokkaa, Isä, meitä sun kaltaiseksi, Herra, rakkaudeksi, Herra. Kiitos, Herra. Näytä meille, mitä sä haluat, että me tehdään. Kiitos, Jeesus. Juuri nyt vaan, Isä. Enemmän ja enemmän. Kiitos, anna sun vaan rakkaudessa vuotaa yli täällä. Herra, me otetaan vastaan. Ota vaan vastaan, Herra. Sydän avoinna ottaa vastaan kaikki, mitä Jumala haluaa antaa. Kiitos, Herra, että sä eheytät täällä juuri nyt tällä hetkellä. Jos kaikki siteet murtuu Jeesuksen Kristuksen nimessä, semmoiset henkisiteet, sielun siteet, asiat, jotka on pitänyt kiinni meitä monissa väärissä asioissa ja sykleissä, murtuu juuri nyt Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ei enää. Me sanotaan viholliselle, että pois Jeesuksen Kristuksen nimessä, näpit irti Jeesuksen Kristuksen lapsista. Ne on nyt murrettu Jeesuksen nimessä. Ei enää, vaan vapaus on tullut teille. Jeesus on ilmestynyt hänen rakkaudessaan ja hän vapauttaa teidät juuri nyt. Jeesuksen Kristuksen nimessä ei enää pidetä kiinni menneistä, vanhoista asioista, jotka syyttää ja pitää meitä kiinni. Vaan kiitos Herra, että sä tuut juuri nyt kuljet ympärin täällä ja vapautat ihmisiä. Anna meille kaikille kuuliainen sydän, Herra Jeesus, kuuntelemaan sua, tekemään sun tahtoa, ei meidän oman lihan tahtoa, vaan kuuliaisuus sulle, Herra, rakastamaan sua koko sydämellä, sielulla, ymmärryksellä ja voimallamme. Opeta meitä, Herra Jeesus, tekemään näin. Kiitos, Herra Jeesus. Kiitos, Herra. Enemmän vaan vapautetaan. Enemmän vaan. Kiitos, Herra Jeesus. Kiitos, Herra Jeesus. Luussutti tokete. Siitä tiitarida namasanta. Kiitos, Herra Jeesus. Kiitos, tulkoon Pyhä Henki. Kiitos, Herra Jeesus. Kiitos, Herra Jeesus. Kiitos, Herra, että sä oot ylitse kaikki murheet. Sä oot ylitse kaiken kivun. Sä oot ylitse kaiken sen meidän olosuhteet. Sä oot ylitse ne kaikki. Ne ei määrittele, ketä me ollaan, vaan sun rakkaus määrittelee meidät. Herra, me ollaan saada olla vapaat sinussa. Kiitos, Herra. Kiitos, Herra. Hän on ylitse kaiken. Kaikki on mahdollista Herralle. Kaikki on mahdollista Herra. Hän on läpimurro Jumala. Hän tekee tien sinne, missä ei tietä ole. Minne kukaan muu ei voi tehdä tietä, sinne Jeesus tekee tien. Ja hän vie sut läpi kaiken murheen. Hän vapauttaa sut täyteen rakkauteen. Kaikin tavoin. Ole vaan kuulijainen ja kuuntele häntä ja nöyry ja tee parannusta ja ole hänen kanssaan. Hän kyllä haluaa eheyttää, vastata, kohdata ja rakastaa. Kiitos Jeesus, että me saadaan tehdä se. Meidän sydän saa olla silleen kuulijainen ja tehdä sun tahdon mukaan.